Tervetuloa seuraamaan Oromyllyn joulukalenteria. Tänään avaamme ensimmäisen luukun. Tänään on ensimmäinen adventti. Hoosianna-laulu on virsikirjamme numero 1. Virsi soi tai jylisee oikeastaan kirkoissa kautta maan. Virsi luo meille juhlavan ja voimaannuttavan olon. Minulle se merkitsee joulunajan alkua. Se nostaa mielen myös odotuksen tulevasta kuoleman jälkeisestä juhlasta, johon me saamme yhtyä yhdessä vapahtajan kanssa. Tuo laulun jylinä saattaa myös tuoda jotain toisenlaisia tunteita, erityisesti lapsille. Meille kävi niin, että veimme Kangasalan kirkkoon 2-vuotiaan tyttäremme juuri ensimmäisenä adventtina. Kirkko oli täpö täynnä ja istuimme tiiviisti ystävien keskellä ja kaikki meni hyvin siihen saakka, kunnes laulettiin Hoosiannaa. Kun laulu alkoi ja pari kertaa oli Hoosiannaa toistettu, tyttö ratkesi kovaan itkuun. Ja joka kerran kun sanottiin Hoosianna, itku vain kasvoi. En sitä ymmärtänyt, mutta jouduin siirtymään sivuun ja tytön kanssa ja rauhoittelin häntä. Ja sitten hän nyyhkytti, miksi ne huutavat minulle. Hän oli kuullut Anna. Ja ymmärtänyt tietysti nuo sanat pilkaksi. Siinä voi kysyä, että olivatko vanhemmat tuoneet lapsen väärään tilanteeseen hyvässä tarkoituksessa, mutta ymmärtämättä, mitä pieni lapsi kokee suuren väkijoukon keskellä. Ymmärtämättä tilaisuuden keskeistä sanomaa. Emme olleet ehkä sitä tehneet hyvin. Tämä virsi perustuu Matteuksen evankeliumin lukuun 21, jossa kerrotaan Jeesuksen ratsastamisesta Jerusalemiin. Ihmisiä oli paljon ja ihmiset levittivät vaatteitaan tielle. Toiset katkoivat puista oksia ja levittivät niitä tielle. Ihmisjoukko, joka kulki hänen edellään ja perässään, huusi Hoosianna, Daavidin poika, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä, Hoosianna korkeuksissa. Se oli siis tervehdys ja kunnioitusta osoittava huuto. Tuo hebrean sana Hoosianna merkitsee auta. Sitä käytettiin siunauksen toivotuksena otettaessa kuningasta vastaan. Itse hymnin on säveltänyt monipuolinen saksalainen musiikkimies Georg Joseph Vogler. Hänet kuningas Kustaa III kutsui Tukholmaan vuonna 1786. Siellä hän toimi monin keskeytyksin, muun muassa kuninkaallisen teatterin musiikkijohtajana 13 vuoden ajan. Tämä musiikkimies oli omalaatuinen ja värikäs persoona. Hänet oli vihitty katoliseksi papiksi. Sen osoituksena hän käytti nimeä Abbe Vogler. Hänet tunnettiin kautta Euroopan etevänä urkuvirtuoosina. Säveltäjänä hän oli myös tuottelijas. Tukholmassa hän sävelsi muun muassa oopperan Gustav Adolf ja Ebba Brahe. Ja Tukholman aikana sitten syntyi tämä Hoosianna-hymni. Sen kantaesitys oli vuonna 1795. Hymni tuli aika nopeasti hyvin suosituksi Ruotsissa ja Suomessa ja Norjan virsikirjassa se on myös. Suomenkielisenä hymnin julkaisi
E.A. Haagfors toimittamassaan kokoelmassa Suomalainen lauluseppele vuonna 1871. Tässä on mielenkiintoinen yhteys kirkkokuorojen syntyyn. Kävi nimittäin niin, että tämä herra Haagfors oli Jyväskylän seminaarin musiikkilehtori. Ja hänen oppilaittensa Jyväskylästä valmistuneiden kansakoulun opettajien välityksellä Hoosianna tuli tunnetuksi kautta maan. Kuorotoiminta oli tuohon aikaan vielä aika vähäistä ja monin paikoin kansakoululaiset alkoivat sitten näiden opettajien johdolla laulaa Hoosiannaa juuri ensimmäisenä adventtina. Joillakin paikkakunnilla sen esitti laulutautisista henkilöistä koottu erityinen Hoosianna-kuoro. Ja niiden monivuotinen toiminta johti sitten säännölliseen kirkkokuorotoimintaan. Näin tämä juhlava virsi on vaikuttanut 230 vuoden ajan satojen tuhansien ihmisten mielessä ja soinut Jumalan kunniaksi. Toivotan sinulle siunattua joulun aikaa. Huomenna kannattaa taas tulla kanavalle. Silloin on toisen tietäjän tarina kuultavana.